Ronkaselle kannattaa antaa vastuuta siihen puolustukseen. Ne on se ruppaa ärsyttämään, että kun se on koko ajan kiinni perässä ja ajaa kovasti. Se on ihan tehtävä, että ajella ihan samalla tavalla kuin äskeisessä pelissä. Joo, se tarvitsee erikseen. Niin, kyllä se tekee sen ja aina. Niin. Se on helvetin ärsyttävää. Kato, just. Paratimarssi on rannuttaa. Ei oo. Kato, hermo. Nyt tuli jää. Kosta vielä!